Casagrande, arkkitehti, arkkitehtuuriprofessori. Edustan tässä ryhmää, johon kuuluu meidän lisäksi Björn Nordahl, arkkitehtuuri studio Norjasta ja Shelter Finland Suomesta. Olen erikoistunut massiivipuurakentamiseen esimerkiksi kerrostaloissa. Ehdotetaan kehitettäväksi massiivipuinen CLT-eristyssairaala esivalmistetuista tilamoduuleista. Yhden moduulin mitta on 2,5 x 5 metriä, eli yhden auton parkkipaikan verran. Ristikkailla minuutu puu CLT on 5 kertaa kevyempää kuin teräsbetoni, jolloin esimerkiksi kolmekerroksiset rakenteet eivät vaadi perustuksia tai vaativat niitä hyvin vähän. Esimerkkinä Suomeen, Englantiin ja Belgiaan pystyttävämme tikku minikerrostalo on 3 kerrosta korkea ja tilaelementit ovat samankokoisia ja tämä ei vaadi perustuksia laisinkaan. Modulaarinen eristyssairaala toteutetaan sairaaloiden parkkipaikoille. Yhden moduulin mitta on yhden auton verran ja kombinaatioita eri funktioita voidaan muutella tarpeen mukaan. Moduulit ovat myöskin kuljeteltavissa paikasta toiseen tarpeen niin vaatiessa. Suomessa on hyvä valmius toteuttaa kyseinen rakentamistapa. Meillä on 3 CLT-tehdasta, 2 Pohjanmaalla ja 1 Kuhmossa, Kainuussa. Näiden yksinkertaisten moduulien valmistamiseen löytyy useampia tehtaita ja itse työmaa vaatii autonosturin, ei rakennustelineitä ollenkaan ja meillä on riittävästi asiantuntevaa työvoimaa tähän. Moduulit ovat myöskin niin kevyitä, että niitä voidaan viedä pandemian levitessä myöskin lentorahtina muualle. Prototyyppi sairaalan tarkempi suunnittelu ja rakentaminen olisi hyvä aloittaa heti.